Kallivartaa vanha ukki. Yrkä taakkaa paina selkää. Käypä tänne emme pelkää. Vanha tuttu, puukolakki, harmaa rukki, kirkas nuttu. Niin sapset, ilkosilla tilkovapset. Mitenkäs täällä on mennyt tänä päivänä, kun olette sitä pukkia ollut? Hyvin luomutellista on vain meille. Onko räppilistalla jo monta? Tää on hyvin. Pitkä on ollut aika odottaa. Lahjat on kuulkaa sillä kaukaa sieltä tuntureiden takaa ja sieltä. Tuliko pukki porolla? Tuli porolla kuulee. Mihinkä poro jätit tässä kerrassa? Voi jumala, sukaa tuliko se jäi, kun tuli poliisia. Okei, tuli jo myypä. Tuli ja otti ja sanoi, että kuuli oppia kaikki. Niin, kun läättelin pukilla, ei ole yhtään mitään. Oletko nämä retkut jo Voi pukki parhaa. En tiedä. Mihinkä on lahjat siellä, kun kaikki onkin. Varmaan ne poliisit ottaa. Kyllä. Joo, minä olen kyllä kuullut, että poliisit vähän otti niitä lahjuksia, kun minä sanoin niille, että voi keksitä, että mulla on lahjat täällä ja minun piti viiä. Tänne Jussilalle. Jumala, kun ne poidiaan talosta kuulet jäätet helpommalla, kun anna teille, niin ei tarvitse sakkoja. Sinä kukaan ei se mitään. Ei minun tonttuu, kun tuli niin sukkelia ja ne tuli, ne tontut kuulkaa ja ne tuli ja tupsauttivat vaan, kun ne poron kanssa ja Mitenkä se pukki, kun on näin lämmin maa, niin tämmöiseen eksykin? Ihan on täällä on ihan yhtämällä pakkasta, kun tulla kuuluu. Ei täällä ole sen lämpöistä, että saattaa tipputtua koko ajan ainakin. Mitä minä olen jo nähnyt siellä Kiiskenin kanssa, kun minä aina kahden. Joo, siellä tikkutti täällä ja siellä tikkutti. No, minä olen kuule semmonetakin, poika. Minähän tulla tupsalta ihan kuule sieltä vaan, kuule taivasta pitkin, kuule se porovettaa, kuule. Rupee istumaan pukki nyt. Jaksaako se seistä? Jaakkana voi. Voi vähän halvaa ja voi Sopi paketti. Kyllä tämä. Kuka se nyt ole? Istumaan ole. Polovene. Nuoma on täällä ihan takana. Minä pukissa lähtiä kuule kaikki. Mutta tiedättekö mitä? Kyllä ne tontut toinen lahjakkuus. Minä ajattelin, että pitää se sua, vaikka ne poliisit ottikin siellä ne lahjukset ja kaikki. Minä sitten ajattelin, että voidaan siellä mennä, että oli se ei ole mitään muuta, niin ne antoi. No, pitää pukea vähän niin kuin avuttua. Joo, kyllä. Pukilla mitä muuta. Ja parta on noussut niin ylös, että ei silmiä jäädä. Pitää kanssa pukille juomista, kun Esta asti tullut sieltä. Kyllä. Korvan. Kyllä kohosutta. No voi, ei mitään, ei kukaan anna mitään. Ja kun puki pitää aina antaa. Eikä tämä nyt oikein on. Ei, pukia pitää aina antaa ja toiset ei anna. Ei kun ottaavat. Herra Jumala, sentään. Minä olen jo 300 vuotta ja mitenkään on minun antanut.
Ei sitä kyllä kukaan usein vielä pitää jaksoa. Ja kyllä se pukki onkin aina niin väsynyt iltaisin. Antamaan. Aina siinä antamisesta. Illalla ei pysty antamaan. Joo. Ja mennään ihan mukaan. Ei, no kun parka lähtee pois. Voi. Se riittää kyllä se ihana se antaminen on. Me on aina tykännyt antaa. Voi et tiedä. Se on kertolähti. Joo, kuule, joo, kyllä. Se, jos minä oikeasti ajattelen, että kun Yle antaa kuule oikein kovasti semmoinen varmaan, niin kyllä ihan varmaan. Se on ihan kauheeksi vai? Kyllä, minäkin tiedän. Kun me olet edellisellä päivänä ottanut limonaatia hirmu paljon ja pistänyt vähän rakia sen. Rakia pikkusen siinä vähän niin kuin laittaa. Kyllä, sä tiedät. Jos sulla on kuule, antakaa sinulla tuo yrki. Se on kauhean kiva, kun saa yrkiön kyllä. Voi, kyllä näin yrjössä tykkäsin niin kauheasti, mutta kun se yrjö on aina niin kauhean vännistä kuitenkin se alla. Se haisee kuin tuutsa. Tai mitä ei ne ilmakin tuutsi. Se on ihan totta. Ajattelin, kun sinä mutta ei kukaan haisemaan, kuule takapäin, kuule mitä ei teistä huvittu. No joo, kuule, mutta eihän se pukki ole vastattava taiteilua. Pukki rupesi ihan hyvän juttuja. Ai, semmoinen jumala sentään. Jääkö niitä pakettia vapa auto? Ai joo, no niin, anteeksi. Pukilla meni sessin sekaisin. Ajattelin, että oli sitä. No, otetaan nyt. Pukkiko se? Pukki niin tuntee nämä Oi, lainapaketit. ettei pukissa päälle. No niin, ota hyvä pukki. Tämä on kyllä jollekin. No kellekähän niin. No voihan nenää sentään kuule. Onko täällä semmoista polkua tämmöistä isoa polkua täällä? Se on näin. Kiitos. Pitää panna tämä ilmaparta, kun se välillä menee. No niin, katsotaan tällä kiitosilla vähän. Jaa, on nimiä. Ai, ei ole ihan... On siinä. Joo, tämä mennään vaan tänne eteenpäin, kun katsos. No, ei se mitään, kun panna se päästä. Olkepä höyriä, kuule. Siinä olkepä sitten kiitos. Seuraavakin 10 vuotta tämä vaimo pitää hyvälle ja Kiitos. muista sinäkin sitten antaa. Kyllä. Sitä ei ole nähtävä. Kyllä se niin vaan on, että Herra Jumala sentään, mistä niitä maasialta kankanaan ja siellä tätä ei ollut tämmöisiä. Kiitos. Oi, Tämä on sitä pakettia. ai, ei ollut, ei kukaan voi sitä vielä. No niin, onko täällä vielä muitakin lapsia? Täällä näyttää olevan yksi iso lapsi. Sillä on näin. Nyt kävellä kiikaholle kukaan. Jaa. Mitä täältä löytyy? Täällä on hokkuspokkutti jo. Elää uutta, elää Kiitos. Hyvä, ole hyvä. Kiitos. Minä en tiedä mitään tätä. Minä sulle kyllä anna. Jumala, minähän annan sulle vaikka mitään, mutta mitä minä haluan. Kiitos. Annan nyt joo, niin tämän annan, joo. Voi jaa, joko täällä päin on? Tässä nyt ei sattunut olemaan. Ota pukki teille.
Helle. Kiitos, kokki sisajalla. Ihan sellainen. Ei ole tätä ihan syrjätä. Kyllä oli ihana kokki. Kiitos. Kiitos, kiitos. Kiitos silmät, silmälapset. Tervetuloa, tervetuloakin. Jos hengissä on. Vielä on paroma sitten. Syölläkin olla oikein kestäviä ja ollaan... Hei.